Tiesitkö, että tekoäly voi auttaa yritystäsi selkeyttämään ja priorisoimaan keskeisiä haasteita? Meillä on nyt työkalu, joka tekee juuri sen. Käyttämällä yksinkertaista kuuden kysymyksen kyselyä voimme kerätä näkemykset yrityksesi johtoryhmältä ja muilta avainhenkilöiltä. Tekoäly kategorisoi vastaukset, jolloin tiedämme, mistä pitää päättää ja myös miksi asiaa ei vielä ole voitu ratkaista. Toisessa kyselyssä priorisoimme nämä haasteet. Haasteet. Näin saamme viikossa selville, mihin yrityksesi kannattaa keskittää resurssinsa. Tämä on kun saisi johtoryhmän näkemyseroista kirkkaan yhtenäisen suunnitelman. Kuvittele mahdollisuudet.